Ei ollut rajamuodollisuuksia Pyhtäällä. Nyt ollaan täällä ihan etelässä, eli Flakanees. Tää on meren rannalla ja kerrankin on semmonen tulisija, että on riittävästi ainakin sateensuoja ja tuulensuoja on ehkä niinkään, mutta on kattoa ainakin riittävästi. Ihan näköinen paikka, vähän jotain möykkää kuuluu tuolta karavaanialueelta, mutta tuossa näyttää olevan vettä ja pukukoppeja ja uimarantaa ja hienon näköinen paikka. Mennään katsoa mitä muuta täältä Pyhtäästä löytyy. Valkmusa ja Moronvuori. Tämä on Metsähallituksen ylläpitämä grillipaikka ja tässä on päivätupa, mikä on nyt pois käytöstä se koronan takia, mutta mukava talvella. Mä oon tänne muutaman kerran tullut sieltä Valkmusan pitkospuilta tuolta suolituaiselta puolelta lumikengillä talvella. Tää on tosi mukava taukopaikka ja tosi siisti, paljon puita ja hyvät vessat ja hyvä toi katossuojassa. Pitää sadetta. Koivuviikki. En ole ikinä täällä käynyt. Tää pitäisi olla 2 tulipaikkaa tai jonkunlainen katos. Katsotaan. Tää on niinku Tammijärven rannalla, mikä on taas niinku tavallaan laajentuma tosta Kymijoesta. Tai Kymijoki siihen laskee ja tästä laskee Kymijoki. Tosi hienot kalliot, tässä on hieno paikka, mutta sitten tää tulipaikka, en mä tiedä onko tässä ollut joku katos, joskus perusteet on aika jykevät, mutta kyllähän tää nyt aika ankea on. Minkäänlaista puuhuoltoa ei ole näkyvissä, eikä kyllä tällä tuulella uskaltaisi tulia tehdäkään. Mennään katsomaan vielä se toinen paikka, tässä piti olla 2. Mikä se tää voi olla? Eikä olekaan. Kartan mukaan se on tossa rannassa eikä tässä niemessä se toinen paikka. Etsintä jatkuu. Ei oo puita. Vessa on ihan siisti. Ihan siisti vessa, mutta ei ollut puita. Se lähtee aluksi niin liikaa tuosta parkkipaikalta oikealle. Täällä näkyy nyt joku toinen tulipaikka. Katsotaan, olisiko täällä.
No ei se nyt kauhean paljon hienompi ollut tääkään, ja toi palvelulupaus tosta katoksesta on kyllä aika liioiteltu. Autolla pääsee ihan viereen ja kanootilla tai veneellä pääsee kans ihan kiinni tuohon rantaan. Mutta en mä tiedä, vähän kulahtaneet on. Takaa jos mä nyt on ihan väärässä, kun tuossa lukee grillikatos, nuotiopaikat, WC. Onko se ollut toi vai onko se tässä vielä jossain? Mielestäni toi on heti yksityisaluetta toi Majaniemi, tuossa on Puomikin. Ja mä kävin niissä paikoissa, mitkä on kartan mukaan oli ne tulipaikat tai nuotion kuvat. Kertokaa tuohon alas, jos nyt oli ihan väärässä eikä löytänyt vaan sitä katosta. Hanhia ainakin on. Antin niemi tai Antin ranta. Kartassa taisi olla Luhdan ranta. Niinkö se oli? Niin se taisi olla. Ihan hyvä mutta kapea hiekkatie tänne tuli ja siellä oli kylttejä uimarantaa ja Antin rantaa. Ihan hyvin tänne löysi. Tulipaikkoja on tässä ulkona muutama tämmönen vähän epävirallisen näköinen, mutta hommasta toimii. Lisäksi tuossa oli toi erikoinen katettu, missä oli niinku kamiina. Mutta se on kuitenkin auki joka puolelta toi mökki. En tiedä, aika tehoton se on kahvivesien lämmittämiseen tai hankala paistaa makkaroita, mutta sellaisia nyt kuitenkin oli. Puita ei ollut. Puuvajastakin näytti pohjalankut olevan jo poltettu tai muualle kadonnut. Mutta ilmeisesti tää on kesänviettopaikka. Tuossa on ihan hauskan näköinen uimaranta, muutama laituri ja sitten olisiko tää melontatukikohta. Semmoisen oma ihan mukava. Ihan siistin näköinen alue muutenkin. Sellaisia tulipaikkoja Pyhtäällä. Kiitos kun jaksoit tänne asti ja jos et jaksanut, niin sittenhän sä et enää ole täällä. Kato noita muita aiheeseen liittyviä jaksoja ja muista tilata kanava, sillä tavalla tuet toimintaa. Kiitos.